Joo. Tehdään vähän säätöä tässä tälleen tyylikkäästi näin. Eikö mä hyötyisin kaikkein eniten tästä näin? Olisiko se paras, että se on täällä jotenkin, että sanotaan tässä ehkä. Jotenkin tässä. Tai niin kuin näin, että se on tätä valovoimaisuutta. Ihan efekti sitten, kun se mihinkään. Wautsi! Wow, the will. Niin mä laittaisin sitä silleen, että tää niinku sais pysyä. Ei mä oon ihan, hei, wow, the will. Wow, the will. Mihin me keksitään tämä näin, että se antaa meille valo. UFO on my head. UFO on my head. Oh, mä tiedetään mihin mä sanon. Nyt mä tiedetään. Mennään on tässä tämmönen, että eikö tänne ole hirveästi hyötyä. Olisiko sitten se hyötyä? Mä sitten hirveästi, jos se on liian matalalla. Mä haluaisin sen niin kuin näin. Miksi me voi pitää tätä vielä ihan omalla painollaan? No tästä on hyötyä. Tää on nyt, jolla mä uskoisin, että siitä on hyötyä. Pysytkään jonkun verran. Okei. Okay.